47-49. 19-12 on vienyt nimiinsä tähän mennessä tämän 30 kotijoukkue PC Nokia, kun nyt Kaunsilämä pallon pois Sarsevićiltä ja tarjoilee vielä Hammondsille ja Nokian palloluhallin yleisölle leipää ja sirkushuveja. Siinä mies haluaa varmistaa, että pysyy piikki paikalla tuossa korijohtareiden syöttöjen tilastossa. Kyllä, on epäitsekäs kaveri, että olisi saanut helpotkin 2 pistettä siihen itselleen, mutta niin kuin sanoit, niin vähän sirkushuveja sitten kansalle, että sellainen kaveri löytyi siitä juoksevasta vierestä, joka lyö palloa alaspäin. Ja se kaveri on tässä. Ja samalla myöskin tähän reagoi nopeasti. Me vierailijoiden päävalmentaja Jussi Laakso.